No niin, rakkaat oppilaat. Tämä on se päivä, jolloin saatte uuden kirjan luettavaksi. You failed! Onko tuo juoma? Juoma ei ole sallittu. Ei tämä mikään juoma ole, tämähän on ES. ES, se on eliminoitava välittömästi. Niin, ja ottakaapa sitten seuraavalle sivu 5, josta voimme aloittaa tämän jännittävän esipuheen. No niin, ja se sitten esipuheesta. Tässä jaksossa Teemu kertoo Liisalle erittäin jännittävän vitsin. Kuningas söi sipsin. Kovin hyvä. Mitä en ollut katsoa? Mitä? Mikä se oli? Oi juman kautta! Auki, auki! Hä? Nui! Gentlemen? Hei, kuulitteko te jotain? Intruder alert! Red 5 in the base! Victory!